järjestelmä on suurvelka tässä ja sikarittestin aika ja myös paikka. Sikarittestissä on KAO OSA LOT 50 ja uusinta vielä. Tämä on vähän reilu pari vuotta sitten testattu ja nyt se on aika kokeilla uudelleen. Itse asiassa sitten on jo 3 vuotta, ainakin 16 se oli joo. Ja OSA Olancho San Agustin. Se on joku paikka ilmeisesti jossain. Tämä on honduraslainen sikari. Tässä on Hondurasin Nicaragua. Perinteen robusto kokoinen, noin 7-8 euroa hintaa Euroopan markkinoilla. Ja mitä on siis 5x50, eli 12x70x198. Hyvän tuoksunen sikari kyllä. Viimeksi tämä sai pisteet 70. Sitten katsotaan parantaako, koska silloin siinä oli jotain vähän puuduttavia tylsiä aromeita. Hyvännäköinen sikari kyllä, siis tämä on nätti pökäle, tasalaatuisen oloinen ja kiiltävä. Tuntuu, kun vähän puristelee, niin hyvin tasaiselta joka paikasta. Ja sit riipästään reikä tuohon lakkiin, koska me on kuullut, että se ehkä vähän helpottaa. Kokemusta ei ole vielä ihan hirveästi, mutta olen joskus testannut. Porattu sikari palaa paremmin ja kyllä se reikä tuli nätisti. Sitten se vetopuoli. Vaikka sikari on vähän kovan tuntunen, mutta tasalaatuisen oloinen, veto on todella hyvä. Tästä tulee semmoista vähän imelää kylmää kahvia. Ohut maitokahvi suklaalla. Ei mitään väkeviä, mutta valkoviinietikasta semmoinen. Ei loraus, ei tippa, vaan pelkkä haju. Sitten aletaan vähän lämmittelemään. Aika kaukaan tätä liekistä. Liekki ei ihan kosketa, mutta se alkaa kyllä siitä kärryämään. Ensimmäinen purasu maun suhteen on aika mieto, mutta jännä homma tää savutuoksu, ihan kuin polttaisi tuoretta havupuuta tai kuusta. Ja erittäin runsaasti kuusen oksia siellä seas kytemässä. Mukaan on myös jotain makeutta, mahlaista makeutta, aika jännä makujen kombinaatio. Ihan kiitettävän runsaat savut. Ei mitään pahaa sanottavaa, ei mitään sellaisia väkeviä aromeita. Jotkut sikarit on aika vahvoja heti alkuun, mutta hyvä juomaa silti paikalla. Mulla onkin täällä ihan originaalia, aitoa tavaraa. Ja otetaan sieltä seitinohkoset siivut tänne lasin pohjalle ja näin päästään ehkä vähän maistamaan. On se sitä itseä kyllä. Maku on sellainen, että siitä ei oikein saa kiinni vielä, mutta siinä on jotain aika hienostuneita, lämpösiä, lepposia aromeita. On hyvin mielenkiintoinen. Vaikuttaa todella lupaavalta. Katsotaan tuossa puolivälin paikkeen, mikä se on silloin. Alkaa vähän hämärtää jo, mutta ei se mitään haittaa. KAO on tullut puoliväliin ja en tiedä, onko maku kehittynyt vai mikä on kehittynyt, onko tämä sikari vaan parempi, mutta tämä on parempi kuin viimeksi. Siis nyt puolivälin tienoilla voin heittää jo helposti 8,5 tälle. Makupuolelta ei silti löydy mitään todella selkeitä eroteltavia makuja, mutta se on tasaisen maanläheinen, tanakka, roteva, juureva. Ja juurevasta päästäänkin just siihen maanläheisyyteen. Tässä on jotain erikoista, ehkä jotain porkkanamaista. Juurevaa multaista makua, mutta silti hyvä semmoinen lepposa, lämminhenkinen makeus löytyy myös. Kaiken kaikkiaan mielenkiintoinen, polteltava, eikä aika pitkäksi tämän kanssa. Ja palaa tosi hyvin suoraan ja ihan nätti tuhka tulee, eikä karistu helpolle. Mutta katsotaan mitä loppu tuo tullessaan. Täällä on tullut KAO tiensä päähän ja kaiken kaikkiaan todella hyvän makuinen. Sikaripisteet parani roimasta. Ihan tässä lopussa pippurit on kasvanut roimasti.
Se on hyvä asia. Mukaan on kuitenkin tullut vähän sellaisia puudutusaineetyyppisiä, hieman painavia makuja. Mutta se on pienen pieni vaiva ja se on käynyt kuivana, ei mitään terveongelmia, ei muutakaan. Yhdessä vaiheessa joudun pikkasen antaa lisää tulta, mutta se ei silloinkaan suorastaan sammunut. Hyvin roteva, erittäin roteva maanläheinen hyvä sikari. Heitetään pisteeksi 8.20. Tämä parani oikein kummasti siitä, mutta ihan 8.5 ei päästy ainakaan nyt tämän kanssa, että olisi tämä loppusano olla vähän rauhallisempi. Tässä vaiheessa jo vaikka sitten on vielä sentti pari jäljellä, niin melko kuumana käy. Vaikka rauhalliseen tahtiin on poltellut. Hyvät savut silti. Kyllä tätä voi suositella. Jos tulee vastaan, niin hommatkaa ihmeesi, maistelkaa pois. Voisi sopia aloittelijoillekin. Ei mikään ihan tajuntaa räjäyttävän vahva. Mukaan se voima sieltä hiljalleen on kasvanut ja kehittynyt loppua kohden. Eipä siinä mitään. Kiitos kun katselit tämän sikaaritestivideon. Ja tuskinpä tässä muu auttaa kuin se, että nähdään taas ensi videolla. Morjesta!